Onko imetyksen kanssa jotain ongelmia? Tissimaitoa ei ole. Tai siis nämä on purkkimateriaalia. Mutta tissit meni nyt, ne on Pian messissä. No koska se lähti? Se lähti heti. En mä osaa olla kenenkään äiti. Pia! Mietin niin kuin miestä yksinhuoltajana. Tietysti se on vähän säälittävää, mutta se on myöskin vähän urheeta. Kaikki tommosia asioita, joita naiset pitää kuumana. Haluatko maitoa? Mitä? Kahviin. Hyvää passaaseen! Tarvitsen jotain apua tai jotain? Tarvitsen unta, omaa aikaa. Sitten mä haluan pillua ja purjeveneen. Ekana pillua. Ei, mitä eri just tarvitse. Noin, oikein. Vaavavene. Vaavavene. Vaavaja. Kato. Kohta sä jo ilmoitat mulle, että hei iskä, minä olen valmis lähtemään merelle. Kaipaan sinua, mutta tulen takaisin.